Morjesta kaikille, se on Gorelli tässä pitkästä aikaa ja tervetuloa seuraamaan uutta Adventure Quest Worlds-videota. Ja hyvää uutta vuotta 2020 kaikille. Ja oikeastaan uusi vuosi on syy, minkä takia minä nyt tein videon sitten. Tämä on tämmönen video, missä nyt käydään läpi vähän tämmösiä niin kuin merkittäviä päivityksiä. Niitä nyt ei kauhean montaa ole, minun mielestäni ainakaan. Ja suurin syy, minkä takia mä tämän videon tein tietysti, on tämä level capin nosto. Ja niin kuin näette täältä ylhäältä, täältä yläkulmasta vasemmalta, olen nyt 100-levelinen, joka tarkoittaa siis sitä, että level cap on noussut 90-100, joka on siis aika iso nousu mun mielestäni, 10 levelin nousu, koska viimeksi oli 85 ja sitten mentiin 90. Ja sen tuossa viime viikonloppuna sitten kai se oli viime viikonloppuna. Viime viikonloppuna otin levelin 100. Ja se kannatti ottaa silloin, koska silloin oli level boostit käynnissä. Ja minun käsittääkseni nyt level boostit ovat häipyneet, eli server level boostit. Ja kuten tiedätte varmaan, niin jos käytätte omia näitä esineitä, jotka antaa EXP boostia, ja sitten vielä käytätte tätä tämmöistä esimerkiksi, mulla nyt ei täällä inventorissa ole, mutta tämmöistä EXP-boostia, niin sekin myös stakkaa, ja ne stakkaa, ja sitten tulee tosi paljon EXP:tä. Ja se oli todella hyvä tilaisuus, totta kai, levuttaa hahmoa, ja suosittelen kaikille, jos jatkossa tulee tämmöinen mahdollisuus stakata, niin, tai tulee tämmöinen tilaisuus, että esimerkiksi viikonloppuna tai tiettynä aikana, niin saatte server-widen nämä EXP-boostit tai tämmöiset, niin suosittelen ehdottomasti käyttämään ne hyväkseen, koska silloin saa tosi paljon EXP:tä, jos te käytätte omia EXP-boosteja vielä. Mutta anyways, no, ensinnäkin mä näytän tässä videossa teille, että miten high level pelaajan kannattaa level upata. Moni varmasti tietää sen, moni ei varmastikaan tiedä. Mä näytän nyt ne, tässä videossa ne kaksi, millä itse kehitin tätä hahmoani. Levelin 100 asti, levelistä 90. Mutta sitä ennen käydään museumissa. Kuten varmaan tiedätte, joillekin tämä paikka ehkä tuttukin. Täältä saa Ave Enhancementsit, siis painetaan Artifacts Questista, Armor of Avesta ja sitten Ave Enhancementsista. Niin täällä on, ja tämä esimerkiksi Fighteri, niin täällä on level 100, eli ne on noussut levelin 100. Ja niin kuin huomaatte, täällä esimerkiksi ei ole mitään väliä. Mitä välinumero? Ei ole 95, 93 ja tämmöistä. Se menee 90 suoraan 100. Eli 100 on tosi hyvä tavoite tällä hetkellä. Sillä saa aika ison statsimuutoksen jo loppujen lopuksi. Mä voin tässä videossa oikeastaan näyttää nyt näin. Mä en muista yhtään, että paljon se vaikutti, tai siis tai tiedä yhtään paljon se vaikutti mun statseihin, mutta niin kuin paljon mulla tai paljon mulla oli viimeksi statseja. Mutta esimerkiksi, jos katsotaan nyt tämmöisen klassin niin kuin Creative, mitä mä yleensä aina katselen mielelläni, koska sehän oikeasti niin kuin, sen statsit on aivan järisyttävät. Ja niin kuin näkyy, niin olen päivitellyt myös aseita sitten. Siinä sai vähän päivitellä, mutta onneksi mä en käytä niin monta eri klassia, niin mun ei tarvinnut olla miljoonaa eri enhancementsia kuitenkaan, mutta kyllä siinä ihan tarpeeksi saa siltä päivitellä. Otetaan täältä tietenkin laki enhancementsit, koska tää on paras enhancementsi tälle klassille. Eli mulla on nyt kaikki 100. Mä en varmaan ehkä näyttänyt sitä, mutta tuossa on 100. Et ehtinyt ehkä katsomaan. Siinä on 100 ja klassi on 100 myöskin. Ainakin klassin pitäisi olla myös 100. Juu. Ja se on 100. Ja mun statsit on siis tämän näköiset. Siinä on aika iso hit chance, heisti on tosi iso, critical chance on tosi iso ja evasion on tosi iso. Toi on oikeasti tosi iso. Ja sen, joku voi sulla, että se ei ole iso, mutta se on oikeasti aika iso, koska evasionihan ei saa oikeasti olla liian iso tässä pelissä, koska sitten sun hahmos tulee vähän liian nopea. Ja tää on yksi korkeimmista evasioneista. Mutta ei oikeastaan siitä sen enempää. Mä näytin noin statsit, vaan te voitte pysäyttää sen videon tuohon tai laittaa taaksepäin, jos te haluatte nähdä noin statsit. Turha näitä kaikkia muita klasseja alkaa sen enempää esittelemään. Mutta tosiaankin, jos te pääsette käsiksi Ave Enhancementsiin, niin täältä kannattaa hakea ehdottomasti ne. Ja sitten täältä painatte arkusta, niin täällä tietysti on tämä Shops,
ja sitten on enhancementsit, jos olette yli level 50 jo, niin painakaa tuosta, ja sitten otatte jonkun täältä, otetaan vaikka tuo laki esimerkiksi, niin täällä on level 100. Mutta niin kuin näkyy, niin täällä sitten taas level 99 myös. Se on vähän eri asia täällä sitten taas. En tiedä, miten aseen kohdalla varmaan ihan samalla lailla menee, mutta Ave Enhancementsissa se on niin, että se on levelistä 90 menee suoraan level 100. Siinä ei anneta armoa oikeastaan yhtään. Eli kannattaa hommata jossain vaiheessa. Mutta se, miten itse kehitin hahmoani, niin menemme Ice Storm Arenaan. Ja mä aion tällä kertaa mennä ehkäpä jopa niihin huoneisiin, missä itse kehitin, koska mä voin ehkä skipata sit mahdollisesti käyttämällä go-to-vaihtoehtoa. Niin mun ei tarvitse sitten nähdä niin paljon vaivaa. Katsotaan ensiksi tämä. Tai oikeastaan mennään tyyppi. Mä en tiedä, missä nämä tyypit on, mutta kirjoitin sen väärin. Tämä on oikea huone. Tämä on yksi niistä huoneista, jossa kannattaa kehittää. Valitettavasti noista mä en taida nähdä mitään EXP-droppia nyt, kun mä tapaan näitä. Katsotaan. Joo, mä en saa mitään EXP-droppia tietenkään. Niin tää on huone on semmonen, että mun käsittääkseni, jos wikiin on uskomista, niin tää vaatii levelä 75, eli high levelin, suht high levelin, jos sä haluat mennä tänne tappamaan. Tää on tän hetkistä parasta XP:tä. Yksi vaihtoehto on Nightmare-paikka, mutta se on muistaakseni membereille, jos nyt väärin muista se Nightmare-huone ylipäätänsä. Joten tää on sitten yksi vaihtoehto. Tän ei pitäisi olla mun mielestäni membereille. Ja tänne kannattaa siis tulla, tai tämä ei ole. Ja tänne tullaan sitten. Ja sitten tässä tuossa vielä se huonompikin huone. Olisiko tämä just ollut se, että tässä, en muista mikä leveli tähän tarvittiin, mutta tämä on sitten yksi vaihtoehto, jos se teidän leveli ei riitä tähän huoneeseen. Frost Spiritit on siis parhaita. Tästä mennään vielä alaspäin. En tiedä mikä tämä on. Sitten mennään vaikka tänne. Yhtään en tiedä mihin tämä johtaa. Tai tämä. Okei. Mutta sitten kuitenkin noiden EXP-dropit oli aika isot. Mä sain noin 5000 EXP:tä per tappo sen server-widen boostin kanssa. Ja sitten toi vielä oma EXP-boosti ja sitten vielä tästä Armor of Avesta tuli EXP-boosti. Se oli noin 5000 droppi. Sitten on Warlord Icewing on yksi nopeimmista EXP:stä tällä hetkellä tässä pelissä, ellei jopa nopeinta EXP:tä, vaikka ei olisi boostia päällä. Totta kai, vaikka ei olisi boostia päällä, niin se on nopeimmista. Mutta suosittelen käyttämään ainakin EXP-boostia, että saatte tupla EXP:n. Se tulee olemaan aika raskas prosessi, uskoisin, ilman server-wide boostia. Eli tupla, niin sanottua tämmöistä, voisi sanoa tupla EXP-viikonlopuksikin, niin kun semmoisia välillä on, niin se niin aika hankalaa ilman niitä. Mutta Warlord Icewing, painatte tosta. Te joudutte valitettavasti tappeleen teidän tienne tonne. Ja mun täytyy nyt tehdä sen, koska mä oon todennäköisesti yksin täällä. Joten mä otan, voisin oikeastaan ottaa Legion Revenantin tai Lightcasterin. Otan Legion Revenantin. Käytän tätä asetta, tää on ihan hyvä. Sitten tuttu ja turvallinen asu päälle, mitä mä yleensä käytän aina. Oikeastaan armoinenkin voisi laittaa. Näyttää tyhmän näköiseltä muuta. Ja joo. Vaikka ei taas tähän sovikaan, mutta mä voisin käyttää ihan hyvin Royal Vampiria, mutta käytetään nyt tätä kun tässä kohtaa. Täytyy hankata tie sinne. Te näette varmaan tuon pään tuolla ylhäällä. Sitä voisi klikata nyt, mutta mä en klikkaa sitä vielä tässä vaiheessa, vaan mä klikkaan vasta sitten, kun ollaan perillä. En tiedä, onko tappanut kaikki jo kerran, mutta mennään. Tää on viimeinen huone mun käsittelyssä. Ja tänne myös vaaditaan level 75, jos haluatte tappaa tätä bossia. Elikkäs
sitä ennen kuin olette level 75, niin teidän täytyy keksiä joku muu tapa hommata EXP:tä sitten. Vaikka farmaamalla niitä pienempiä mopseja tai tappomalla he helpompia bosseja täällä. Täällä on oikeasti tosi helppojakin, mutta en tiedä sitten. En ole tsekannut niitä EXP-rewardeja, että kuinka palkitsevia ne sitten oikeasti on. Mut joo, tosta voi painaa tässä huoneessa vaikka. Ja sitä aukeaa questi menu Warlord Icewing. Ja niin kuin näette, niin palkinto on aika iso, 75 000 EXP:tä. Ja kun te tuplaatte sen, niin te saatte siitä tietysti tuplat sitten. Eli 75 000 plus 75 000. Ja sitten siihen vielä, jos teillä on Armor of Ave esimerkiksi, joka antaa 25% lisää EXP:tä, niin siitä tulee joku tietty summa taas. Ja Server White Boostin kanssa vielä sitten, niin se tuplaantuu vielä sitten. Ja tällä se tuplaantuu aika sellainen jännästi. Ne stakkaa sillä aika hassusti. Niin Server White on viikonlopun aikana, kun se boostit oli päällä, niin en sano tästä questista. Tästä questista saa 375 000 EXP:tä. Ja toistan, 375 000 EXP:tä per turn in. Ja toi pitää tappaa vaan kerran. Sä saat varmasti sen dropin tuolta. Tää ei oo mitään RNG:tä. Aina kun tapat ton, niin saat sen tehdyksi. Tässä on sitten member questi, jos haluaa. Täytyy tunnustaa, että mä aloitin tuolla ilmaskuestilla, kun mä en tajunnut, että tää on olemassakaan tämmönen memberi, koska mä en klikannut tästä. Mut sit mä onneksi sain selville, että tämmönenkin on. Ja tästä kun tämän tekee, niin tästä sai 500 000 EXP:tä. 500 000 on tosi paljon sillä, jos miettii paljon tässä tarvitaan EXP:tä. Tuossa näkyy, että tässä tarvitaan 26 miljoonaa EXP:tä nyt ja level 99-100 oli jotain 25 miljoonaa EXP:tä, muistaakseni. Mutta joo, semmoiset EXP-määrät saa, ja nyt tietysti nyt ilman sitten sitä server-wide boostia, niin saa totta kai vähemmän. Mutta joo, tämä tuntuu aika helpolta ja näyttääkin helpolta, mutta se EXP on aika palkitseva, mutta sitten tämä ei ole niin helppoa, jos tänne ei ole varustautunut, kun tänne tulee. Täällä on ensinnäkin HP:ta melkein miljoona, niin kuin näkyy, 100-levelinen, ja mä voin teille demonstroida, mä hyökkäsin kippuun. No okei, mä dotkisin, mutta tää seuraava en dotki varmaan. Mä dotkisin senkin, mä oon tosi kuolematon, kattokaa. Sitten 17 000 damagea teki minuun. Nyt te mietitte, jos teillä on semmoista klassia, joka laskee sen damagea, niin se on aika tappavaa. Sen iskut. Mut joo, se on oikeasti aika. Ne iskut on aika tappavia. Ja niin kuin mä en ole mielestäni missään videossa vielä näyttänyt, mutta jossakin videossa, tai siis mä selitin joskus jollekin tyypille muistaakseni, että näytin, että ton bossin pystyy tappamaan kahdella lightcasterilla. Ja mä olen yhden tyypin kanssa tämän tappanut kahdella lightcasterilla, muistaakseni. Kaksi lightcasteria duona vedetty tää. Se on mahdollista. Se johtuu lightcasterin boosteista tietysti. Siihen vaikuttaa totta kai toi, mitkä sen skillit nyt olikaan. Ei ollut tämä, se oli tämä muistaakseni, tämä mikä nostaa hitchanseja, ei kun siis tätä dotkichanseja. Ja sitten on tämä skilli vielä, joka laskee vai oliko se tämä skilli? Tämä mikä laskee akkyrasyä, kun siihen kun pistää kaksi noita lightcasteria, niin mun käsittääkseni statsit stakkaa, niin kyllä se siinä saa aika paljon aikaiseksi. No, se on aika vaikea tappaa. Siinä voi olla chanssi, että kuolette, mutta kyllä se, muistaakseni siinä aika nopeasti saatiin tapettua. Tämä varsinkin, kun tämä tekee tosi paljon damagea loppujen lopuksi, tämä klassi sitten, koska täällä on näin paljon HP, niin tämä ottaa enemmän ja enemmän damagea tämän skillin ansiosta. Mutta mitä klassia mä sitten suosittelen tähän, jos tätä tulee vetämään? Soolona ei kannata tietenkään, niin kuin se on itsestäänselvyyskin, että tänne ei tulla soolona vetämään ilman ainakaan mitään glitsejä, koska jotkut varmaan glitsaa jollain tavalla ja vetää soolona tätä todennäköisesti. En tiedä kyllä miten, mutta enkä sitä opeta, enkä ota selville, koska se ei ole olennaista tietää eikä minua kiinnosta edes. Niin, mitä klassia mä suosittelen tänne? Me vedettiin semmoisilla klasseilla täällä silloin kuin Lightcasteri, mikä mulla nytten on. Joillakin oli Archpaladin, mutta Archpaladin ei ole ihan pakollinen tai välttämätön tänne. Stonecrusheri oli täällä, suosittelen sitä.
Sen lisäksi meillä oli... Missä mun tonne krusseri on? Se on tossa. Lisäksi meillä oli täällä VHL, Void High Lord, siis sekään ei ole ihan välttämätön, mutta se on ihan ok damagen tekijä. Sitten meillä oli täällä Legion Revenantti itse asiassa. En tiedä miksi käytti sitä. Ehkä hänellä ei ollut parempaa klassia sitten. Ja meillä oli Doom Knight Overlord yhdessä vaiheessa. Mähän olin siis useassa, ainakin ehkä kolmessa eri groupissa, mä tapoin tätä. Doom Knight Overlord ja sitten itse käytin lähinnä Chrono Dragon Knightia. Sen lisäksi täällä oli Eternal Chronomancer tai Immortal Chronomancer ja sitten oli tämä, mikä tämä nyt oli taas nimeltänsä, Shadowstalker of Time, vai mikä se tuliko taas? Mä unohtanut sen nimen kokonaan. Shadowstalkerin, mikä sen toinen nimi sitten taas oli? Oliko se Infinite? Mä en oikeasti, mä unohtanut sen nimen kokonaan, mutta kuitenkin. Ja se kalenteriklassi, mikä tota tekee, mikä pystyy iskemään useaseen viholliseen. Tämä, se minkä pystyy ostamaan silloin. Mä en unohtanut sen nimen oikeasti kokonaan nyt. Mikä sen nimi oli? Nyt on pakko katsoa. Mutta se ei ole myöskään niin välttämätöntä. Se tekee kyllä damakea ihan hyvin varmasti, mutta... Shadowstalker of Time tai Shadowwalker of Time. Jompikumpi. Oli täällä. Nekään ei ole niin välttämättömiä oikeastaan. Mutta mitä tänne suositellaan? Mä itse suosittelen tänne henkilökohtaisesti, kun tänne huoneeseen muistaakseni mahtuu 7 pelaajaa, niin mä suosittelen tänne Mä suosittelen tänne, kun 7 mahtuu, 2 Stone Crusheria, mahdollisesti 2 Lightcasteria, koska ne tekee aika paljon damagea. 1 Chrono Dragon Knight esimerkiksi, tai yksi sellainen klassi, mikä tekee paljon damagea. Koska Chrono Dragonite hyötyy tosi paljon Stone Crusherista. Siitä tuli sitten 5 yhteensä sitten. Oikeastaan ei se ole niin tarkka, että siinä täytyy olla tietty määrä kaikkea, mutta varmaan tiedätte, niin kun ymmärrätte idean, että mitä tarvitaan tänne. Että täällä kannattaisi niin kun vähintään yksi olla ainakin se Stone Crusher ja yksi Lightcasteri. Ja Doom Knight Overlord ei ole pakollinen, mutta se mikä tästä tekee hyvän, se on tuo viimeinen isku, mä näyttää sen tässä. Deals massive damage and significantly lowers your target's ability to hit anything for a short while. Ja se siis tosiaankin ton Stone Crusherin kanssa sä saat hyvin manaa takas. Ja sä voit käyttää tätä tosi useasti. Elikkä ton vihollisen on tosi vaikea iskeä teihin heti alusta lähtien, kun sä isket käytät tätä skilliä. Eli toisin sanoen sun tehtävässä on vain spämmiä tätä, jos sä käytät Doom Knight Overlordia. Mä käytin sitä hetken aikaa, mutta sitten mä siirryin Chrono Dragon Knightiin. Jossain vaiheessa mä käytin muistaakseni Stone Crusheria jopa. Ne on ne klassit, mitä mä käytin, ja Lightcasteria. Yksi vaihtoehto tänne on myös Lord of Orderi. Tätä kannattaa myös käyttää. Tämä on täällä myös ihan suht hyvä klassi. Mutta saatte itse päättää, mitä tänne otatte. Mutta Lightcasteria ja Stone Crusheria ja jotain klassia, joka tekee tosi paljon damagea, semmosia suosittelen. Ne on lähtökohtaisesti Arch Paladinia ei tarvita tänne. Että semmoset sitten. Tällaisella setillä suosittelen tänne tulevaan. Ja no sitä minä nyt en lähde tappamaan tässä videolla, se on varmaan aika selvä jo. Mutta on, ensin, no niin, sinne näytettiin tämä. Sieltä seuraavaksi mennään tänne uuteen paikkaan. En tiedä kuinka kauan täällä tulee olemaan vielä. Mutta tämä paikka on Frozen Soul, niin kuin näkyy tuossa. Ja en tiedä, pitääkö täällä tehtäviä tehdä tai jotain. En ole itse tehnyt valitettavasti. Tai mitä täällä on. Täällä on questeja, mitä pitää tehdä. Todennäköisesti täällä pitää tehdä. Mutta mä en nyt näitä vedä tässä videolla. Ja mä en ymmärrä, mitä nämä seisonat tyypit täällä edes ylipäätänsä. No mennään tänne, jos niin pitkällä kuin päästään. Joo. Tuossa on level 100 ja sitten level 50. Tämä klassi tiputtaa, klassi, tämä hirviö, mitä mä sekoilen. Tämä hirviö siis tiputtaa
tämän Northlands Monk Classin. Minulla ei ole sitä kokemusta, koska mulla ei ole sitä. Mä kuulin vaan, yksi henkilö sanoi, että se ei ole mitenkään kummonen. Ja no mä en pidä sitä ihmeellisenä, että se ei ole kummonen, koska se on kuitenkin klassi, joka tippuu droppina. Tosin niin Scarlet Sorcereskin on tippunut aikanaan droppina, mutta se on muistaakseni, mutta se on vähän eri asia, siitä on kauan aikaa jo. Mutta et sä voi odottaa, että klassi, joka tippuu droppina, olisi mitenkään erityisen hyvä hupsista. Mä en ole muuten kertaa, kun vastaan tapelun vielä. Tää on ensimmäinen kerta. Saisinko mä klassin ekalla yrittämään? Mä en tiedä sen klassin drop chanceen, mä en tiedä vaikuttaako ton hirviön leveliseen drop chanceen. Todennäköisesti saattaa vaikuttaa. Mä voi olla, että mä tuun farmaamaan sitä klassia vielä sillä aika kasuaalisti, koska se tulee tosiaankin droppina. Mut jos te haluatte sen Northlands Monkin, niin tulkaa tänne paikkaan farmaamaan sitä. Eli tappakaa tätä tai menkää level 100. Tää tekee varmaan enemmän ehkä damakeakin, mutta tässä voi olla isompi chanssi saada se, mä veikkaisin. Mutta päättäkää itse. Että tämmönen, tää on tämmönen, minkä mä halusin näyttää kans. Ja sitten vielä yksi asia, mikä on vanhempi juttu, mutta mä laitan linkin tonne, wikilinkin tonne videon kuvaukseen. Tänä vuonna, eli nyt tässä tammikuussa, pitäisi tulla jotain ihmeellistä tapahtua, en tiedä oikeastaan mitä. Mutta tässähän on semmonen, että on näitä eri krystalleja, on tämä Crystal of Balance, Crystal of Chaos ja sitten oli niitä muita, mä en muista niitä nimiä. Niin niitä on 6 erilaista krystallia, niitä kerätään, ne saa eri hirviöitä ne kaikki krystallit, niitä on 6 tosiaankin. Ja mä laitan linkin tonne videon kuvaukseen. Ja saatte sitten katsella itse sieltä, että mikä droppaa minkäkin, koska mä en ole itse niitä farmannut, mutta halusin informoida teille vaan. En tiedä asiasta sen enempää, että mitä tulee tapahtumaan, sit kun sä oot kerännyt ne kaikki, 6 erilaista, en osaa sanoa. Mutta, ja en tiedä sitä, että onko se sitten liian myöhäistä, kun se tulee tapahtumaan se asia, että saako niitä sitten enää droppina niitä hirviöitä, joten kannattaa ihmeessä alkaa niitä farmaamaan. Drop chancestäkään en tiedä yhtään mitään. On kuullut, että ne voi olla vähän hankala saada, ne dropit, mutta varmaan aika low drop ratet on. Ja niitä kannattaa tosiaankin sitten farmata, jos ei muuta tekemistä ole. Eli niitä krystalleja. Ja taitaa liittyä jollain tavalla nulkattiin, mun käsittääkseni. Mutta hei, mä tulin tässä videossa näyttämään kaikki, mitä on piti. Tai mitkä mä suunnittelin valmiiksi. Mä en nyt enempää tässä keksi mitään niin tärkeää. Tästä ei nyt varmaan tullut mitenkään kauhean mielenkiintoinen, mutta ehkä vähän aika suht informatiivinen. Mä toivon, että tuli ainakin. Enkä pidättele teitä tässä sen enempää. Tämä video vähän veny. Tästä tuli ehkä vähän liian ylipitkä. Joten sen takia mä stoppaan tämän videon tähän. Joten kiitos kun katsoit. Tehdään jollain muulla videolla sitten joskus tulevaisuudessa. Se on morjesta.